Eli täällä Amusan haastattelussa Uuden musiikin kilpailun pressissä Siru. Ja Siru, sulta ei ole vielä tullut levy ulos, niin mikä tällä hetkellä on tilanne sen levyn kanssa? Levyn tilanne on erittäin hyvä. Levy tulee todella pian. En pysty sanoa päivää vielä, mutta sanotaan, että tässä kuussa tehdään biisit loppuun. Että tänään menen tekemään biisejä ja huomenna samoja, ensi viikolla vielä muutama päivä, niin sitten pitäisi olla kaikki purkissa. Okei. Kiva. No usein nuo debyyttialbumit kiirehditään aika nopeasti ulos tuommoisten kisojen jälkeen, niin onko tässä nyt menty enemmän musiikin kuin rahan ehdoilla? Juuri näin. Että ollaan haluttu tehdä hyvä levy, jossa on saanut siis itse säveltää ja ollaan sen takia myös niin siinä on mennyt sen verran aikaa. Ja ollaan otettu aikaa sille, koska mieluummin tehdään semmoista musiikkia, mikä on mua kuin se, että yritetään vain äkkiä jotain ulos. Et sen takia hyvää kannattaa odottaa. Joo, se on hyvä, että on vielä orgaanisia artisteja jäljellä. Joo. No sitten millainen oli tämä sun henkilökohtainen UMK-hakuprosessi, että miten päädyit mukaan tähän? No se oli vähän tämmönen erilaisempi, että tämä biisi ei ole siis tehty UMK:ta ajatellen, vaan se oli siis yksi mun levybiiseistä, joka oli siis laulettu uudestaan ja tavallaan niin kuin aika valmiiksi. Ja sen jälkeen sitten oli joku henkilö Yleltä, joka kuuli tämän biisin ja sanoi, että mitä jos haet tähän mukaan tällä. Ja se vähän niin kuin sitten sitä kautta kääntyi hyväksi ja tässä ollaan. Okei, no kerro sitten jotain tuossa sun julkaistusta kappaleesta. Mikä siinä on tarina? Mustelmissa on tarinana sellainen, että siis, koska meillä kaikilla on jotain semmoisia, ei virheitä, mutta että annetaan vapaus sille, että saa ajatella jotenkin muuten. Ei tarvitse olla missään muotissa, että jos sä et halua lapsia, niin sun ei tarvitse haluta lapsia, tai jos sä et halua vakiduunia, niin sun ei tarvitse haluta sitä. Että annetaan niin kuin, toivotaan, että ihmiset uskaltaisi olla vapaasti ja olla sitä, mitä ne on. Joo, no sitten miten toi UMK:ssa, onko sulla lavashowta tulossa? Sulla on aika hieno tämmönen asu päällä, vissiin esiintymiseen liittyvä asu. No, sanotaan, että ei välttämättä esiintymiseen liittyvä, mutta jotain samankaltaisuuksia tulee olemaan asussa varmasti. Tulen olemaan lavalla, tai aion liikkua lavalla myös, että en vaan seistä pönötä siinä. Ja joo, eli vähän jotain tanssin tynkää saattaa tulla ja sitten paljon valoja ja tuodaan niinku se biisi vielä seuraavalle asteelle. Joo, no sitten tuntuu, että UMK:sta on viime vuosina yritetty vähän häivyttää tätä Euroviisu-leimaa tavallaan, niin mitä mieltä sä oot tästä ja mitä oot niinku itse hakemassa tästä kisasta? No itse on hakemassa kisasta siis ihan vaan hyvää kokemusta ja jos tästä nyt pääsisi niinkin hyvin, että voittaisi, se nyt olisi ultimaattisen hienoa, mutta toivon, että biisi saa paljon näkyvyyttä, koska mielestäni tämä on tosi hyvä biisi, niin toivon, että saadaan paljon näkyvyyttä biisille ja sitä myötä myös minulle artistina. Ja mun mielestä ei tarvitse yrittää sitä Euroviisu-leimaa pois, koska niin moni ihminen seuraa sitä ja tykkää siitä, joten mun mielestä miksi sitä ottaa pois. Et mun biisi vaan ei olla tehty siis sitä Euroviisuja ja UMK:ta ajatellen, mutta uskon silti, että sekin niinku tänne tavallaan sopii tähän muottiin, ettei ole niinku ihan sieltä jostain kaupaa laittu. Joo, no kerro vähän sitten vielä omasta suhteesta Euroviisuihin. Onko sulla aikaa katsoa sitä, kuinka paljon seuraat? Kyllä katson. Joo, joka vuosi mä oon muistaakseni kattonut. Ainakin finaalit mä yleensä katson aina. Että se on sen verran niin kun, ja se jotenkin se on ihan ällistyttävä hieno se lava ja kaikki. Niin, kaikki on niin isoa, että se on ihan pakko katsoa. Siinä pääsee fiilistelemään. Että jos joskus itse pääsis tuollaiselle lavalle, mutta joo, yritän katsoa aina. Joo, no sitten ihan viimeiseksi terveisiä äänestäjille tai faneille. Mitä haluat sanoa? Mä haluan sanoa, että äänestäkää, jos tykkäätte biisistä. Ja kiitos myös äänistä, joita sain tuossa Taannon Voicessa. Mä arvostan teidän tukeenne todella paljon ja toivon, että pysytte vielä mukana tässä. Joo, kiitos tosi paljon haastattelusta.